No niin, tervehdys vaan kaikille. Kello alkaisi olemaan sen 6, niin voitaisiin tässä aloitella. Illan teema on siis kuvaaminen partiossa. Eli lähdetään katselemaan vähän kuvaamisen alkeita ja minkälainen on hyvä partiokuva. Ihan alkuun pitää tarkistaa kuitenkin, että kuuluuko ääni ihan hyvin. Voi kuittaa vaikka tuonne kysymysboksiin tai jonnekin muualle chattiin, jos kuulette äänen ja jos kuva näkyy hyvin. Ensimmäinen kerta, kun kokeillaan tätä live-tapahtumaa, niin täytyy varmistella vähän. Hyvä. Kysymyksiä saa tosiaan tässä illan mittaan kysellä. Täällä on tällainen live-tapahtuman kysymysosio, niin sinne voi kirjoitella sitten hyviä kysymyksiä. Vastaillaan niihin sitten joko sopivassa välissä tai sitten lähetyksen lopussa. Aikaa on varattu se muutama tunti. Katsotaan, kauanko siitä käytetään se, mitä tarvitaan. Ja meikäläinen täällä langan toisessa päässä on tosiaan Atte Kesti. Toimin kuvaajana eri piireissä ja SP:n kuvausryhmässä. Ja olen innolla aina lähdössä mukaan kaikkiin tapahtumiin kameran kanssa, niin sitä kautta tätä osaamista tähän aiheeseen sitten löytyy jonkun verran. No ihan alkuun, niin minkä takia niitä kuvia sitten otetaan? Miksi on tärkeää niitä käyttää ja miksi niitä tarvitaan? Niin se on sen takia, että visuaalisuudella on merkitystä. Me ihmiset tykätään katsella kuvia ja videoita ja niiden avulla me yleensä muistetaan asioita paljon paremmin. Seuraavassa on muutama esimerkki samasta aiheesta tehty kaksi Facebook-postausta, toinen kuvan kanssa ja toinen ilman. Niin siinä voi jokainen miettiä, että kumpi näistä jää paremmin mieleen. Tämä, missä on hyvä visuaalinen kuva vai tämä, missä on pelkät tekstit mukana. Tutkitusti kuva tehostaa sitä muistamista. Kuvat tosiaan toimii tällaisena huomion herättäjänä. Monesti kuulee sanottava, että kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa ja mun mielestä se ainakin pitää oikein hyvin paikkansa. Eli sen yhden kuvan kautta pystytään ihan hirveästi informaatio tarjoamaan sen tekstin lisäksi. Yleensä sitä kuvaa käytetään tehostamaan sitä viestiä, mitä me halutaan välittää. Ja jos me halutaan vaikka mainostaa meidän talvileiriä, me voitaisiin laittaa siihen talvileirin mainoksen yhteyteen kivan talvinen kuva. Ja sille kuvan katsojalle tulee mieleen, että ahaa, talvileiri on talvi ja on lunta. Tulee sellainen hyvä fiilis. Sen takia se kuva jää muistiin paljon paremmin kuin pelkkä teksti. Ja se kuva voi samalla välittää tunteen tai ajatuksen ihan vain yhdellä vilkaisulla. Et kun huomaa sen kuvan siellä Facebook- tai Instagram-fiidissä, niin pelkästään sen kuvan kautta voi saada jonkunnäköisen tunteen tai ajatuksen siitä asiasta, mihin se liittyy. Itse kannustan aina käyttämään mahdollisimman paljon kuvia siitä omasta toiminnasta. Tässä on muutama syy,
sille, minkä takia käyttäisin itse mahdollisimman paljon niitä omia kuvia. Ensimmäinen on tuo samaistuttavuus, eli kun ne ihmiset näkee oman kuvansa siellä Facebookissa tai muualla, niin siitä tulee sellainen hyvä fiilis. Ja todennäköisesti sen kuvan voi laittaa sitten vaikka jakoon herkemmin kuin sellaisen kuvan, jossa sitten on joku ihan muu. Ja ne kuvat siitä omasta toiminnasta on silleen tunnistettavia. Niissä on tuttuja ihmisiä tai tuttuja paikkoja tai tuttua toimintaa, niin se voi toimia hyvänä tällaisena markkinointikeinona, kun etsitään vaikka uusia jäseniä somen kautta. Silloin kun se Facebookin postauksen yhteydessä oleva kuva on jostain tutusta tai naapurin lapsesta, niin se tuo sitä partiota harrastuksena paljon lähemmäs ja madaltaa varmastikin sitä kynnystä harkita mukaan lähtemistä. Ja toi, mikä tuossa on mainittuna, niin kuva omasta tai tutun lapsesta lähtee jakoon paljon herkemmin. Ihmiset tykkää kauheasti jakaa omien lastensa tai tuttujen lasten kuvia netissä. Sillä saa sellaista kivaa näkyvyyttä sitten sille oman lippukunnan postauksille. Sitten vielä lisää ryhmään kuuluvuuden tunnetta, kun ihminen näkee oman naamansa ja omat kaverinsa siellä kuvassa, niin tulee sellainen hyvä fiilis, että hei, mä oon päässyt tähän osaksi tätä. Minkälainen on sitten hyvä somekuva? Hyvä somekuva on visuaalinen, kiinnostava, toiminnallinen, riittävän yksiselitteinen ja selkeä. Sen lisäksi kuva kertoo jonkun tarinan. Sillä tekstillä on myös hyvä olla joku yhteys siihen kuvaan, että ihan mikä tahansa kuva ei aina sovi mihin tahansa yhteyteen. Että kun miettii vaikka just sitä talvileirikuvaa tai talvileirimainosta, niin voi miettiä, että sopiiko se yhteyteen paremmin kuva talvileiristä vai kuva kesäleiristä. Visuaalisuudella tarkoitan sitä, että siinä kuvassa on hyvä olla jotain mielenkiintoista, mihin sillä katsojalla kiinnittyy huomio. Toiminnallinen kuva on sellainen, missä tapahtuu jotain kiinnostavaa. Niin minkä takia tästä aiheesta sitten puhutaan ja minkälaisia kuvia me halutaan käyttää? Niin tämä tulee mun lempidokumentistani, eli Suomen partiolaisten graafisesta ohjeistosta. Eli partion visuaalisen identiteetin ydin on yhdessä tekeminen. Se on sellainen asia, mitä me halutaan näyttää kaikissa meidän viestinnässä, että partiossa tehdään yhdessä, toimitaan yhdessä. Se on tärkeä kärki, millä lähdetään liikenteeseen. Tässä on visualisoituna nämä tavoitteet, mitä Suomen partiolaisten viestinnällä on. Tämä on ehkä vähän vanhasta dokumentista tämä kuva, mutta kuvaa hyvin sitä, miten me halutaan vaikuttaa niiden ihmisten mielipiteisiin partiosta viestinnän ja näiden kuvien kautta. Että kun me saadaan partiosta sellainen mielenkiintoinen ja helposti lähestyttävä ilmiö, niin me saadaan helposti uusia jäseniä mukaan.
Minkälainen on sitten hyvä kuva? Tässä on muutamia omia ajatuksia aiheesta. Hyvä kuva kertoo jonkun tarinan. Eli siinä kuvassa tapahtuu jotain mielenkiintoista, johon se katsoja pääsee kiinni. Hyvä kuva myös herättää tunteita. Ne voi olla mitä tahansa ne tunteet, mutta silloin kun niitä tunteita herää siitä kuvasta, niin siihen on paljon helpompi päästä kiinni. Ja se toimii paljon paremmin se kuva. Hyvä kuva koostuu kolmesta osasta. Siinä on etuala, kohde ja tausta. Niin kuin tässä esimerkissäkin olevassa kuvassa, siinä on etuala. Etualalla tässä on tämä paperi. Sitten kohde on sitä paperia lukeva kaveri. Tausta nyt on aika tumma tässä kyseisessä kuvassa. Se tällaiseen yökuvaan oikein mainiosti sopii. Hyvä kuva myös sopii tilanteeseen, jossa sitä käytetään. Eli joku kuva ei ole aina hyvä, vaan se voi olla hyvä sitten jossain toisessa yhteydessä. Ja miten sitä sitten käyttää. Hyvä kuva on myös teknisesti laadukas. Sen ei tarvitse olla mitään huippuluokkaa, ei tarvitse olla maailman tarkin, eikä kalliilla kameralla otettu kuva, että se voi olla teknisesti laadukas. Siihen laadukkuuteen kuuluu tarkkuus, eli että se kuva on riittävän tarkka. Tällainen ihan pieleen tarkennettu kuva ei ole kauhean miellyttävää katsottavaa. Ja sellainen oikein valotettu kuva. Eli ei ole liian tumma eikä liian vaalea, vaan se valo on siinä tasapainossa. Aina ei tarvitse olla kaikkein kirkkain kuva, vaan siinä pitää taas suhteuttaa se valoisuus siihen tilanteeseen. Jos ollaan kuvaamassa yöllä, niin silloin ei kukaan odota, että se kuva on kauhean valossa, vaan silloin se kuva voi olla sellainen vähän tummempi ja tunnelmallisempi. Hyvä kuva on myös, tai teknisesti laadukas kuva on myös silleen kivasti sommiteltu, että se kohde on siinä jotenkin fiksusti joko keskellä tai jonkun muun säännön mukaan asettuneena siihen kuvaan. Tässä on muutama esimerkki siitä, minkälaisia on hyvät partiokuvat, minkälaisia kuvia me halutaan tästä meidän harrastuksesta laittaa maailmalle. Hyvässä partiokuvassa, niin siinä on hyvä tunnelma. Siinä on myös sellaista tiettyä aitoutta. Sellaiset iloiset ja värikkäät kuvat on aina hyviä partiokuvia. Tällaiset hymyilevät, huivikaulaiset, pienet lapset on oikein hyviä partiokuvan aiheita. Mielenkiintoinen kuvakulma. Aito ja iloisuus on hyvä kriteeri partiokuvalle. Tällainen energisyys, täynnä energiaa. Tällainen kuva, missä tapahtuu, näkyy iloisuus, sopii oikein hyvin partiokäyttöön. Aito ja iloisuus taas, kansainvälisyys. Partio on maailmanlaajuinen järjestö, halutaan näyttää myös ulospäin, että ollaan kansainvälisiä. Myös toiminnalliset kuvat, niitä kaivataan, niitä halutaan. Partio on toiminnallinen harrastus kuitenkin aika pitkälle, niin näytetään sitä myös niiden kuvien kautta. Ja myös tunnelmalliset kuvat sopii oikein hyvin moneen tilanteeseen. Ja taas toiminnallinen. Tässä on hyvin nyrkkisääntöjä. Hyvä tunnelma, toiminnallinen, aito ja iloinen. Näitä kun pitää mielessä, kun ottaa niitä partiokuvia, niin pääsee aika pitkälle.
Tässä on muutama aika karikoitu esimerkki sitten siitä, että minkälainen on huono kuva. Ensimmäinen on huonosti tarkennettu, sellaista ei ole kauhean miellyttävä katsoa. Seuraava on vähän turhan tumma, huonosti valotettu, huonosti valaistu. Ja viimeinen on vielä rajattu vähän hassusti. Ei haluta kenenkään naamaan tuolle hyvin yksityiskohtaisesti rajata meidän kuvia. No vielä vähän lisää kriteerejä sellaiselle hyvälle partiokuvalle. Hyvät partiokuvat on sellaisia monipuolisia. Meillä ei partiossa ole pelkkiä sudenpentuja, niin niissä kuvissa on hyvä näkyä myös aikuisia, vähän vanhempia, vähän nuorempia. Monipuolisesti meillä on aika iso ikähaarukka, niin se saa myös näkyä niissä kuvissa. Tietenkään nyt ei pidä yhteen kuvaa yrittää ängettää kauhean montaa sukupolvea, mutta että kun ottaa jostain tilaisuudesta kuvia, niin ottaa niitä kuvia monipuolisesti, ei pelkästään niistä sudenpennuista. Hyvä partiokuva on myös sellainen raikas ja iloinen. Siitä tulee sellainen hyvä fiilis, kun sitä katsoo. Näkee, että onpa hauskan näköistä ja onpa ihmiset iloisia tuossa kuvassa. Partiossa myös tehdään asioita paljon sisällä, mutta asioita tehdään myös paljon ulkona. Joten se olisi hyvä, että niissä kuvissa näkyisi se monipuolisuus. Että meidän toiminnassa on kuitenkin niin paljon erilaisia aspekteja. Just sisällä tekeminen, ulkona tekeminen, missä lie tehdä, kuka tekee missäkin. Ja nämä monipuoliset paikat saa näkyä. Luonnollisesti myös hyvässä partiokuvassa niin partiohuivi näkyy. Melko olennainen osa sitä, että tunnistaa sen kuvan partiossa otetuksi, eikä vaikka jossain 4H-kerhossa ole, missä on iloisia lapsia, mutta meitä erottaa se partiohuivi. Ei pidä kuitenkaan lukkiutua liikaa siihen partiohuiviin, että voi olla hyvä kuva myös ilman sitä partiohuivia. Ei kannata sen takia ainakaan ottaa kuvaa ottamatta. Kuvia kannattaa aina ottaa ja jälkikäteen, jos huomaa, että partiohuivi puuttuu, niin sitten voi vähän miettiä, että jos se on tarpeeksi hyvä muuten, niin kyllähän se partiokuvasta käy. Hyvä partiokuva myös kertoo jotain. Siinä on tiettyä tarinallisuutta. Siinä on joku aihe, mistä se kuva on otettu. Ja sen kuvan miljöö kertoo jotain. Niin kuin tässä kuvassa esimerkissä liutaan vaijerilla jonkun joen yli. Tässä kuvassa nyt ei varsinaisesti partiohuivia näy, mutta se on tuollainen vähän erilainen, toiminnallinen ja kuvastaa sitä monipuolisuutta, niin sopii hyvin myös partiokäyttöön. Ja välillä voi olla myös ihan perusteltu, että se partiohuivi ei näy esimerkiksi turvallisuussyistä. Meripartiossa laivan kannella ei pidetä partiohuivia tai jossain muussa tuollaisessa vajeriliuussa ei voi varmastikaan turvallisuussyistä pitää partiohuivia kaulassa. Partiokuva myös huomioi sen turvallisuusaspektin, että työkaluja käytetään asianmukaisesti ja on asianmukaiset suojavarusteet. Vesillä ollaan vaikka pelastusliivit päällä ja puukkoa ei käytetä kaverin naaman vieressä. Ei kuulu hyvään partiokuvaan. Sitten vielä viimeisenä toi, että sen kuvan tekninen puoli on kunnossa. Eli se on sopivan valossa siihen tilanteeseen nähden. Sen kuvan valotus on kunnossa. Se kuva on tarkennettu oikein. Sommittelu on kunnossa ja värit on sellaiset miellyttävät ja vastaa
todellisuutta. Monesti kamerat saattaa muokata niitä kuvia automaattisesti silleen, että värit ei vaikka vastaa todellisuutta. Jos niitä itse sen jälkeen vähän jälkikäteen säätää, niin siitä kuvasta saa sitten mielenkiintoisemman. No miten sitten otetaan niitä hyviä kuvia? Niin ihan ykkösjuttu on se, että tuntee sen käytössä olevan laitteen. Se voi olla puhelin tai järjestelmäkamera tai joku muu digitaalikamera. Tärkeintä on, että tietää, miten se toimii, mitä nappia painamalla tapahtuu mitäkin. Siihen kannattaa panostaa siihen. Kannattaa myös tietää, mitä tekee, tai vaikka ei tietäisi, niin luottaa siihen, mitä tekee. Että kun on sellaista itsevarmuutta mukana kuvaamisessa, niin niistä kuvista tulee sitten usein parempia. Kannattaa myös käyttää hetki aikaa siihen kohteen valintaan, eikä vaan räiskiä menemään. Vaan ennen kuin ottaa sen kuvan, niin katselee vähän ympärille, miettii, että mikä tässä voisi olla se mielenkiintoinen. Mitä mä haluan tällä kuvalla kertoa. Ja valitsee sitten tarkkaan sen kohteen. Kannattaa myös vaihdella kuvakulmia, liikkua ja ottaa niitä kuvia sitten vähän eri suunnasta, ylhäältä, alhaalta, vähän sivulta. Ja sitten vielä yhtenä juttuna, niin tarkistaa sen kuvan taustan, ettei siellä tapahdu mitään häröä. Kukaan ei vaiha vaatteita tai kukaan ei tee mitään sopimatonta. Kukaan ei joudu siellä taustalla mihinkään noloon asemaan. Niin siinä on jo aika hyvät lähtökohdat. Tässä tulee kohta vielä vähän lisää kuvausvinkkejä, jotka voi painaa mieleen. Ja ensimmäisenä tutustuu niihin kamera-asetuksiin. Vaikka automaattiesityksillä on helppo ottaa kuvia, niin suosittelen vähän tutustumaan siihen, että mitä ne kamera eri säädöt tekee, miten ne vaikuttaa siihen kuvaan. Tässä on esimerkiksi tällainen kuva, miten järjestelmäkameralla tai millä tahansa muulla kameralla, kun säätää vaikka aukkoa tai sulinaikaa tai isoherkkyyttä, niin mitä sille kuvalle tapahtuu. Jokaisen oma kamera on se paras työkalu siihen, kun tutustuu kunnolla ja opettelee käyttämään se asetuksia. Ja alkaa saamaan parempia kuvia. Ja kannattaa miettiä jo ennen kuvan ottamista. Ei vaan säntää suin päin kuvaamaan, vaan uhraa muutaman ajatuksen niiden kuvien aiheille ja kohteille. Mietitte, että mitä te haluatte sillä kuvalla kertoa siitä organisaatiosta tai aktiviteetista tai tapahtumasta, jota te olette menossa kuvaamaan. Jos te olette menossa kuvaamaan kesäleirin seikkailulaaksoa, niin miettikää, että mikä on se teidän viesti, mitä te haluatte välittää sieltä. Haluatteko te välittää, että täällä on kivaa ja partio tarjoaa elämyksiä, niin voitte sitä teidän tavoitetta vasten vähän peilata niitä teidän kuvauskohteita, mitä te sitten valitsette siellä paikan päällä. Sitten kannattaa miettiä, että onko sillä kuvalla olemassa jo joku käyttötarkoitus. Tiedättekö te suoraan, että nyt kun mä käyn ottamassa tämän kuvan, niin mihin se päätyy? Päätyykö se jonkun lehden kansikuvaksi? Meneekö se someen? Mihin someen? Tarviiko se olla pystykuva vai vaakakuva?
ja niin, että minne se on menossa. Sitten miettikää, että herättääkö se kuva jotain tunteita, kertooko se jonkunlaista tarinaa. Kannattaa kuvata monipuolisesti. Kannattaa kuvata eri etäisyyksiltä. Tässä on esimerkissä kaksi kuvaa samasta tilanteesta. Toinen on otettu paljon kauempaa, tällainen yleisluontoinen kuva. Toisessa on tultu taas paljon lähemmäs ja otettu sitten fokukseen tällainen yksittäinen porukka. Ja se niiden tekemisestä välittyvä hyvä fiilis. Molemmille on käyttötarkoituksensa ja molemmille on tarpeensa. Kannattaa muistaa kuvata myös yksityiskohtia. Niille on paljon käyttöä tällaisille yksityiskohtakuville. Ne sopii hyvin esimerkiksi jonnekin kuvituskuviksi ja tällaiseen käyttöön. Ja niistä saa myös hauskoja muistoja sitten itselleen. Kannattaa myös hyödyntää ja hyväksyä se vallitseva valo. Ei kannata turhaa yrittää muokata niitä valaistusolosuhteita, mitä siinä tilanteessa on. Jos ei ole mitään salamaa tai muuta käytössä, niin hyödyntää sen vallitsevan valon ja käyttää sitä hyödykseen. Ajattelee sitä enemmän positiivisena kuin negatiivisena asiana. Jos on jotain valoseinää tai vaikka vähän hämärämpää, niin hyödyntää sen vähäisen valon sitten. Vie sen kohteen vaikka lähelle sitä valon lähdettä. Vaihelkaa myös kuvakulmia ja hyödyntäkää heijastuksia. Ihmiset tykkää kauhean mielellään katsoa sellaisia kuvia, jotka on otettu jostain muusta perspektiivistä kuin siitä omalta silmän tasolta. Menkää vaikka vähän kyykkyyn. Kiivetkää vähän korkeammalle. Tehkää jotain, mikä on erilaista kuin mitä kuka tahansa pystyy näkemään. Ihan sillä, että katsoo vaan suoraan eteenpäin. Se herättää heti paljon enemmän huomiota ja on heti paljon mielenkiintoisempi kuva. Ei kannata pelätä turhaa vaatteiden likaantumista, vaan rohkeasti vaan kyykkyyn jonnekin kiven nokkaan heilumaan kameran kanssa, niin saa mielenkiintoisia kuvia. Ja kun niitä kuvia ottaa, kannattaa myös jättää sellaisia kuvia, joissa on väljärajaus. Eli että sitä kuvaa pystyy sitten jälkikäteen kääntelemään tarpeen mukaan, pystyy vaakaa ja silleen, miten se erilaisiin tilanteisiin sitten tarviikaan olla. Kannattaa myös kuvata monipuolisesti, tarkentaa eri kohteisiin, ottaa pystykuvia, ottaa vaakakuvia. Erilaisille kuville on paljon erilaisia käyttötarkoituksia. Ja vaikka just sillä kerralla ne kaikki kuvat ei tulisikaan käyttöön, niin joskus myöhemmin voi olla sille samaiselle kuvalle tarvetta jossain toisessa yhteydessä. Sitten on hyvä, että on niitä kuvia varastossa. Tarkentaa kohteeseen johonkin, mitä se kohde pitää. Kannattaa kokeilla. Tosiaan tärkeää on tuntea se oma laite, mitä käyttää. Mitä paremmin on hallussa ne asetukset, ne ominaisuudet, mitä kaikkea sillä pystyy tekemään, niin sitä laadukkaampia kuvia saa aikaan. Pystyy käyttämään niitä kaikkia ominaisuuksia, mitä sillä laitteella on tarjota. Monet järjestelmäkamerat on esimerkiksi tosi monipuolisia. Niistä saa paljon irti, jos osaa käyttää niitä ja säätää niitä asetuksia mielessä mukaiseksi. Kannattaa myös rohkeasti kokeilla erilaisia juttuja. Mennä sinne vähän maan tasalle, kiivetä jonnekin korkeammalle, mennä seisomaan keskelle jotain virtaavaa puroa,
jos siitä saa jonkun mielenkiintoisen kuvan. Et sillä tavalla usein syntyy kaikkein parhaat kuvat, kun lähtee kokeilemaan jotain uutta ja erilaista. Saa myös epäonnistua ja pitää epäonnistua. Omasta kuvaamisestaan oppii kauheasti ottaa epäonnistuneita kuvia, epätarkkoja, tärähtäneitä, liian pimeitä. Niistä voi ottaa opiksi ja miettiä, että mikä siinä meni pieleen. Mitä mä voin ensi kerralla tehdä paremmin, että se kuva olisi parempi, että sitten tulisi hyvä. Et kuvaaminen on vähän sellainen laji, että tämä ei oikein opi muuten kuin kuvaamalla. Et täytyy vain kokeilla ja sitten epäonnistua. Ja sitten täytyy kokeilla taas vähän lisää. Sillä tavalla myös löytää sitten se oman jutun, miltä ne omat kuvat näyttää. Mikä on se oma kuvaustyyli. Kannattaa myös opetella vähän kuvan käsittelyä. Kuvista saa monesti aika paljon enemmän irti, jos niitä vähän jälkikäteen käsittelee. Netistä löytyy pilviin pimeen erilaisia ilmaisia ohjelmistoja, jos ei ole niin paljon kiinnostusta, että lähtisi ostamaan jotain maksullista versiota. Tuossa on seuraavassa diassa muutama esimerkki, mitä löysin. Mutta erityisesti kuvissa kannattaa tai pystyy sitten jälkikäteen sitä valotusta vähän säätämään. Niitä värejä pystyy vähän tekemään luonnollisemmiksi. Niistä kuvista saa tehtyä vähän eläväisempiä, mitä ne on suoraan siitä kamerasta. Varsinkin jos se kuvaustilanne ei ole ollut ihan täydellinen. Tässä on esimerkki. Vasemmalla on alkuperäinen kuva ja oikealla sitten vähän käsitelty kuva. Siihen kuvan käsittelyllä saatu vähän enemmän valoisuutta ja vähän enemmän tuollaista lämmintä valoa, tuollaista kellertävyyttä, niin toimii paremmin ainakin omaan silmään. Kuvan käsittelyssä myös kannattaa etsiä se oma tyyli, että minkälaiseksi itse haluaa niitä omia kuviaan muokkaan. Siinä kannattaa olla aika maltillinen, ettei ihan hirveän överiksi vedä sitä kuvan käsittelyä. Silloin se sopii useampaan tarkoitukseen, jos sitä on vaan kohtalaisen maltillisesti säädetty. Jos sille hirveästi tekee kauheita säätöjä ja vaihtaa värejä, niin voi olla, että käyttökohteet on aika spesifejä sen jälkeen. Tässä on tosiaan muutama tuollainen ilmainen kautta edullinen kuvanmuokkaustyökalu, jota voi kokeilla ja lähteä etsimään sitä omaa työkaluaan. Itse käytän Lightroomia, joka on maksullinen ohjelmisto, mutta erityisen hyvä sellainen, että jos innostuu oikein kuvaamisesta ja haluaa alkaa panostaa siihen kuvan käsittelyyn, niin sitä kannattaa harkita. Että jokainen löytää varmaan sen itselle mieluisan kuvan käsittelyohjelmisto, jota osaa käyttää, niin silloinhan saa parhaat lopputuloksen. Sitten vielä muutama sananen tekijänoikeuksista, koska ne tähän kuvaamiseen varsin olennaisesti liittyy. Niin lähtökohtaisesti teoksen tekijällä on oikeus päättää sen teoksen käytöstä. Eli tarkoittaa sitä, että muilla kuin sillä kuvan tekijällä ei ole oikeutta käyttää sitä teosta ilman lupaa. Mutta voi kuitenkin sitten oman version ottaa samanlaisesta kuvasta, että se ei ole mitenkään poissuljettua. Tätä säätelee sitten ihan tekijäoikeuslaki. Aika pitkään voimassa tekijäoikeudet, elinikä plus 70 vuotta. Tai jos kuva ei nyt ylitä teoskynnystä, niin 50 vuotta kuvan ottamisesta. Ja tekijäoikeus syntyy ilman, että tarvitsee ilmoittaa mitään. Ja
minkä takia näistä puhun, niin sen takia, että tekijäoikeuksia tarvii käytännössä aina miettiä, kun julkaisee jotain kuvaa. Että kun on julkaisemassa, niin täytyy miettiä, että onko lupa sen kuvan julkaisemiseen. Jos se on sun itse ottama kuva, niin sä tiedät, että siinä on tekijäoikeudet kunnossa. Se on sun, sä saat päättää sen käytöstä. Ja jos sä oot se jostain netistä löytänyt sen kuvan, niin sit täytyy vähän miettiä, että mitäs kautta tää on nyt mulle päätynyt. Saanko mä käyttää tätä tässä yhteydessä? Tarviiko mun nimeä tässä kuvaa? Ja esimerkiksi Partio Kuvapankista, jos lataa jonkun kuvaa ja käyttää sitä, niin niissä yleensä vaaditaan, että se kuvaaja ja se, mistä se kuva on saatu, niin nimetään. Niin silloin sitten kaikki tietää, kenen kuvia ne on ja että sen kuvan käyttämiseen on lupa. Ja mitä kuvia sitten voi käyttää, niin omat kuvat on tietysti sellaisia, mitä saa aina käyttää, mihin ei ole mitään rajoituksia muuta kuin sitten ehkä sen kohteen osalta, että jos ihmisiä kuvaa, niin niiden kuvien täytyy olla riittävän edustavia, että niitä on kuvallista ja ensinnäkään mielekästä käyttää. Lisäksi partiolla on paljon kuvapankkeja. Suomen partiolaisilla on oma kuvapankki. Lähes kaikilla piireillä on varmasti omat kuvapankit, niin niistä voi käydä hakemassa kuvia partiokäyttöön, kun muistaa nimetä sen kuvaajan, kuka sen kuvan on ottanut. Sitten on olemassa tällainen Creative Commons lisensointijärjestelmä, missä kuka tahansa pystyy omia kuviaan antamaan muiden käyttöön tai mitä tahansa muita luovia tuotoksia, vaikka ääntä tai video tai muuta. Tietyillä reunaehdoilla kannattaa tutustua tähän järjestelmään ja mitä siihen kuuluu. Et voi olla esimerkiksi vaikka kuva vapaassa käytössä, ei kaupalliseen tarkoitukseen, silloin sitä voi käyttää vaikka partioyhteydessä. Netistä löytyy paljon tietoa tästä kyseisestä systeemistä. Usein kannattaa tai usein vaaditaan, että se kuvaaja nimetään, niin kannattaa pitää huolta, että täytätte sitten sen ehdon, jos sellainen sattuu olemaan. No, minkä takia tai miten niitä kuvia otetaan sitten siitä omasta toiminnasta ja miten sitä perustellaan sitten niille vanhemmille, joita siinä toiminnassa on, tai joiden lapset on mukana siinä toiminnassa, jos te niitä kuvia otatte, niin muistakaa aina kunnioittaa sitä jokaisen omaa toivetta niiden kuvien julkaisun suhteen. Tapahtumia ilmoittautuessa, niin nykyään aina kysytään sitä kuvauslupaa. Se on hyvä. Saa suoraan tietää, että saako tapahtumassa kuvata ja kenen kuvia saa käyttää. Voi myös kysyä syytä sille kuvauskiellolle, että on itselle ainakin tullut monesti sellaisia tilanteita vastaan, että joku on ilmoittautuessa laittanut, että ei saa kuvata, ei saa julkaista kuvia. Sitten on jossain keskusteltu, että minkä takia sun kuvia ei saa käyttää, niin se on ollut ihan tietämätön, että eihän ole edes ilmoittanut mitään kuvauskieltoa. Tämä on vahingossa varmaan sitten laittanut siihen ruksin. Kannattaa ja voi kysyä ja keskustella aiheesta, mutta ei kannata lähteä inttämään vastaan, että jos joku toteaa, että ei saa käyttää, niin hyväksytte sen, että hänen kuviaan ei käytetä. Kannattaa myös kertoa, mihin niitä kuvia käytetään. Yleensähän ne tulee vaan omaan käyttöön, siihen lippukunnan viestintään tai sitten mahdollisesti myös piirin viestintään. Et lähtökohtaisesti julkaisuun päätyy aina vain edustavia kuvia.
Monesti tuntuu olevan, että ihmiset kieltää kuvaamisen sen takia, ettei halua, että joku ruma ilme päätyy jonnekin partiolehden kanteen, niin sitä tuskin tapahtuu. Että kyllä suosittelen ainakin valikoimaan ne julkaisemaan ne kuvat silleen, että sinne julkaisuun päätyy vaan niitä edustavia kuvia, missä on hyvät ilmeet ja hyvä fiilis. Ja moni ei tykkää, että oma nimi ja naama yhdistetään toisiin jossain netissä. Ja aika harvoin partiokäytössä niin kenenkään nimeä yhdistetään siihen naamakuvaan tai mihinkään ryhmäkuvaan, joka jossain pyörii. Tässä on sitten vielä muutama vinkki kuvien käsittelyyn puhelimella. Et jos ei ole kiinnostusta alkaa tietokoneella niitä kuvia väsäämään tai jos sen kuvan on jo alun perin ottanut puhelimella, niin tässä on muutama tuollainen ilmainen sovellus, mitä voi lataa puhelimeen. Et äsken mainitsemani Lightroom on puhelimeen ilmainen sovellus. Siihen kannattaa tutustua. Monipuolinen ja sillä pystyy muokkaamaan niitä kuvia tosi paljon. Ja niihin saa aika pienellä tosi paljon mielenkiintoa, kun vähän säätää sitä valotusta ja muuta. No joo. Tämä olikin vähän nopeampi setti. Olen tottunut siihen, että samaa settiä menee noin 1,5 tuntia livenä, mutta tässä ei tullut tällaisessa nettiversiossa kauheasti kysymyksiä eikä keskustelua, niin sai kliksutella aika suoraan läpi. Nyt sitten on hyvä hetki esitellä niitä kysymyksiä, niin voin niihin vastailla. Voi myös laittaa myöhemmin viestiä, jos siltä tuntuu. Täällä on tullut kommenttia, että ainakin Hämeen partiopiirillä on olemassa kamera, jota lainataan jäsenille, jotka haluaa mennä kuvaamaan piirin käyttöön kuvia, esimerkiksi piirin kisoista tai koulutuksista. Eli heti ei tarvitse ostaa omaa kameraa, jos haluaa vähän opetella sitä kuvaamista. Tiedän, että samanlainen järjestely on myös Järvi-Suomen partiolaisissa ja pääkaupunkiseudun partiolaisilla on myös kamera, jota voi kysyä lainaan. Pääsee vähän opettelemaan sitä kuvaamista ilman, että tarvii hirveästi investoida omaan kalustoon. Jos ei tule mitään kysyttävää, niin kiitän kaikkia mielenkiinnosta, että jaksoitte tulla kuuntelemaan. Toivottavasti joku sai jotain irti omaan kuvaamiseensa ja jos joku innostuu lähteä kokeilemaan kuvaamista partiotapahtumassa, niin suosittelen lämpimästi. Piiritoimistoilta voi koittaa kysellä kameroita lainaa, eli ainakin Hämeessä ja Järvi-Suomessa ja pääkaupunkiseudulla löytyy lainaa. Muiden piirien tilanteesta en osaa sitten sanoa. Mutta hyvä.